Sitten jalat. Sitten taivutus. Niin, leuka on pikkusen käynnissä toisinpäin. Silloin täällä tuntuu kova paine, täältä nostetaan välillä. Ja sitten jaloista vielä ilmavirta auttaa täysin töihin. Niin väännät vaan tästä niin ylös. Ja tämmöiseltä se pitää tuntua. Hyvä, sit vakaat ihan rennosti siihen. Sit otetaan kerran vielä. Kädet. Jalat. Koukumpaa. Taivutus. Ja sitten katsetta tonne ylöspäin. Kuvaajaan tuolla. Tässä kohtaa. Tiukka. Nyt on tiukka, hyvä. Hyvä, nyt on 2,5 kilometriä kun on korkeutta, niin mä rupean meitä sitä kiristelemään. Joo. Mistä mä näytän kohta vielä sen kerran, että miten se tehdään. Sitten Pauli tulee kuvaamaan ja kun ovi avataan, niin Pauli kiipee tonne ulos. Joo. Ja toi peränurkki tämmöistä yhteistyötä, eli molemmat lähti käsillä. Joo. Semmoista hämähäkkikävelyä lähdetään menee. Ja mennään niin kauan etunurkkaa kohti, kunnes sun tänne polvitaipeet kumpsahtaa tonne ulkopuolelle. Joo. Sen jälkeen mä sanon sulle, että kädet, sä otat sen kädet tänne. Älä vielä naaman eteen, se on kumminkin tällä sivussa. Joo. Kädet, jalat, niin silloin sä rupeat työntää jalkoja koukkuun, eli pyrit pistämään ihan tonne koneen alle ne jalat. Joo. Ja työnnät niin pitkälle koneen alle. Ja samalla rupeat sitten taivuttaa, sitä mä sanon vielä, että taivuta. Niin sit sä saat taivutuksen. Muista kääntää myös siinä uloshypyssä se pää tänne ylös. Joo. Ihan sen takia, että sun ylävartaloon tulee myös hyvä taivutus. Joo. Ja kädet, jalat, taivutus. Ja sitten mä tuuppaan meitä vielä vähän enemmän ulospäin. Sitten mä tuupataan tuohon ihan reunalla ja mä näytän merkkiä, että ollaan valmiina, että tulee ready, set, go. Sitten mennään tähän kiinni. Onko sinne jotakin oikein sisällekin pitää? Jaha. Oh.
Ai. Perkele upiaa. On. Oh. Aivan huikea. Hieno homma oli, kyllä täydellinen. Mulla. Kyllä oli poka juhlallis. Oli vähän upie. Sieltä me tultiin. Ai. Vanha pattu tuli vain alas. Tai ei ollut vaihtoehtoja. Joo, nyt sä oot irti, nyt sä voit nousta. Suhteellisen kantava keli. On. Jep.